Maailmankuululta evankelistalta Frank Manksilta kysyttiin aikanaan, mitä on herätys. Hän vastasi, herätys on ilmapiiri. Se oli hyvin sanottu. Tämä ilmapiiri on helposti aistittavissa, kun astuu johonkin seurakuntaan. Ja joskus voi päinvastoin todeta hyvin nopeasti, tässä ilmapiirissä ei voi olla herätystä. Mistä tuo ilmapiiri sitten syntyy? Itse uskon, että siihen vaikuttaa 3 asiaa. Ensinnäkin rakastetaan Jeesusta. Toiseksi rakastetaan kaikkia Jumalan lapsia ja kolmanneksi rakastetaan syntisiä ihmisiä. On siis tärkeää, että rakastamme Jeesusta ja julistamme tälle maailmalle rohkeasti sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Emme puhu vain korkeammasta voimasta tai jostain epämääräisestä Jumalasta, vaan Jeesus on kaiken keskipiste. Kristinusko on sama kuin Jeesus Kristus. Jos otat Jeesuksen pois, ei jää jäljelle mitään. Toiseksi on tärkeää, että rakastamme kaikkia kristittyjä riippumatta siitä, mihin kirkkokuntaan he kuuluvat. Istuin kerran kahvipöydässä perustamani lauluyhteen Nathanaelin kanssa. Paikalla oli myös pastori, jonka seurakunnassa olimme juuri esiintyneet. Hän tuli kysäisseeksi, mistä seurakunnasta me olemme lähtöisin. Kun kävi ilmi, että joukossamme oli yksi helluntailainenkin, tämä pastori nousi pöydästä ja käveli ulos sanaakaan sanomatta. Kahvi jäi juomatta. Tuollaiseen maailmaan on turha odottaa herätystä, sillä ei siellä viihdy myöskään Pyhä Henki. Jos suhtaudutaan tylysti, kylmästi ja torjuvasti ihmiseen, joka on Jeesuksen oma, Pyhä Henki murehtii ja poistuu sieltä. Mutta missä kunnioitetaan, rakastetaan ja rohkaistaan kaikkia uskovia, siellä myös Jumala toimii. Aina siellä, missä on paljon rakkautta, on myös paljon Jumalaa. Kolmanneksi meidän tulee rakastaa syntisiä ihmisiä. Fariseus arvioi ihmistä aina synnistä käsin. Fariseus sanoo, jos et enää syntiä tee, en minäkään sinua tuomitse. Mutta Jeesus sanoo, en minäkään sinua tuomitse, mene äläkä enää syntiä tee. Jeesus siis rakasti syntisiä ja halusivat tulla hänen luokseen ja muuttuivat. Hän rakasti jopa niin paljon, että menetti maineensa syntisten ystäviensä tähden. Jeesuksen henki on rakkauden henki. Kun me saamme täyttyä kovuuden sijasta rakkaudella, me itsekin alamme elää. Silloin ihminen puhkeaa kukkaan. Rakkaus alkaa parantaa meitä, koska Jeesus on läsnä. Siellä ihmiset haluavat iloiten kertoa Kristuksesta ja innostus valtaa sydämet. Siellä lähdetään liikkeelle välittämään rakkautta eteenpäin. Siellä aletaan samaistua ihmisten hätään ja halutaan auttaa heitä. Siellä alkaa sykkiä elämä, jonka vain Jumala voi saada aikaan. Herätys on siis paljon muutakin kuin että ihmisiä tulee uskoon. Ihmisten uskoontulo on seuraus jostakin, ei itse asian syvin olemus. Kaikkialla siellä, missä on herätystä, on paljon rakkautta ja Jeesus on kaiken keskipiste. Kaikkialla siellä, missä on paljon kovuutta, riitaa, anteeksi antamattomuutta, valtataistelua, vain oman seurakunnan menestyksen etsimistä, puuttuu herätyksen ilmapiiri, rakkauden ilmapiiri. Siellä ihmiset uupuvat eikä ole voimaa astua Jumalan suunnitelmissa eteenpäin. Jos haluat olla herätyksen keskellä, älä tuijota siihen, miten paljon ihmisiä tulee alttarille, vaan siihen, miten paljon rakastetaan Jumalaa ja etsitään hänen tahtoaan. Miten paljon rakastetaan veljiä ja sisaria Kristuksessa ja miten paljon rakastetaan eksyksissä ja synnin kahleissa olevia ihmisiä. Siellä Pyhä Henki toimii ja vaikka tuloksia ei heti näkyisikään,
Jumala tekee salattua työtään ihmisten sydämissä. Jumalan rakkaus voi murtaa kovimmankin sydämen, ei ihmisten teologinen viisaus, suuri voima ja oikea oppi, vaikka se olisi kaikkein puhtainta ja raamatullisintakin. Tarkkaile rakkautta ja erotat herätyksen ilmapiirin. Tällä rakkauden perustalla toimii myös tämä Finmissio. Olen käynyt paljon keskusteluja viimeisen vuoden aikana eri järjestöjen ja seurakuntien johtajien kanssa Finmissionin näystä ja suorastaan hämmästynyt ja liikuttunut siitä kunnioituksesta ja rakkaudesta, jolla ihmiset ovat suhtautuneet minuun ja tähän näkyyn. Eräässä palaverissa johtajat intoutuivat jopa rukoilemaan puolestani, siunaamaan minua ja lopulta vielä profetoimaan minulle, vahvistaen vielä sitä visiota, josta olin heille kertonut. Suomen Sionissa on vielä paljon aitoa kristillisyyttä ja todellista Pyhän Hengen vaikuttamaa rakkautta, jossa yhdessä etsitään koko Kristuksen ruumiin parasta. Se antaa paljon toivoa tässä muuten niin vaikeassa ajassa. Herätyksen ilmapiiriä on olemassa ja sen keskellä Jumala toimii ja kutsuu ihmisiä edelleen pelastukseen.